Joo, tossa kävi äsken koneella ja hyvää huomenta vaan kaikille. Kello on tossa 4:30 ja mä heräsin tossa 4:00 ja videostriimit on päällä jo. Ihmiset, siellä on 3 ihmistä kattelee, että meitsi käy ja kukkuu tuo kamera tossa. Ja tuo yksi kamera meillä on käytössä, tuossakin on kamera ja tulkaas kattelemaan, mä juon tässä aamukahvia vähän ja ei mitään sen suurempaa, ei mitään lähetyksiä vielä on menossa. Suurin piirtein 5 tuntiin ja mitä alkamassa vielä. Vaan homman nimi on se, että mä kattelin 8. joulukuuta. Tänään on Georgisen kalenterin mukaan vuoden 342. päivä. Se on suomalaisen musiikin päivä. Pitäis tästä jotain tietoa katsoa. En tiedä mitä pitäis keksiä, mutta jotain pitäis tästä kaivaa teille, hyvät ihmiset. Seurata Facebookia. Niin, että videostriimi on tosiaankin päällä 5 tuntia ennen oikeaa lähetystä, jos joku tykkää tulla kattoo. Näin se vaan menee. Hoijakaa. Siellä käy vähän. Mut joo. Mä jatkan tässä iltaa, eiku aamua. Mikä tässä on ihan sekasikko. Just herännyt ja pitäis syödä leipääkin kohta ja tai niinku jotain sellaista. Mutta kahvi on hyvää. Uskoisin ainakin. Pari kuppia heittäis kahvia naamariin ja sitten lähtis. Nyt ainakin toimii ja nyt pitäis niinku oikeesti kuulua. Ihan oikeesti. Hyvä on. Et jos ei kuulu, niin antaa sitten nyt enempää parempaa nää. Siellä on kuulkaas tullut lunta semmoset 20 senttiä yöllä. Mä en tiennytkään, että siellä on niin kova sade. Sataa parhaillaan ja hirveen pimeetä. Mä heräsin 4 aikaan. Mä ihmettelin, että mitä ihmettä. Katoin kelloa. Mä nousin kyllä saman tien ylös. Mä olin sille, että mä otan vielä 1,5 tuntia. Mä menin sillä, että mä olisin herännyt 5 aikaa. Tuntuu niin hullulta, kun lähipäivinä herännyt oikeesti 2 aikaa, niin 4 aikaa herätä sitten niin kuin pimeätä. Ja mä oon niin nauttinut siitä, että mä oon sen verhot saanut avata ja päivävaloa on saanut näin ja tälleen. Niin sit niin kuin yllättäen tarvii verhoin koskeikkaa tänään taas. Semmonen päivä. Mä ajattelin, että Suomella on hyvinkään, niin avaa ne kyllä verhot. Mut joo, bye bye.